No niin, tervetuloa taas uuteen videoon. Tää on tämmönen vähän rennompi video. Mietiskellään vähän kauden kulkua tässä ja sitten mennään tonne centerille Järvenpään Tonin kanssa vähän heittämään. Siellä on 1,5 viikon päästä sitten Pro Tourin osakilpailu, niin siihen on sitten vähän koittanut käydä centeriä pelaileen, että niin kun en muista varmaan yhtäkään kisaa, missä mä olisin ainakaan kokonaisuudessaan pelannut siellä hyvin. Niin mä oon nyt sitten tässä parin viime viikon aikana, kun ollut vähän taukoa kisoista, niin koittanut käydä sitten siellä pelailemaan. Ja sitä kautta olisi sitten vielä niin kun paremmat säänsit koko tourilla, vielä kun on noin kaksi osakilpailua sitten sen jälkeen jäljellä. Tässä on niin kun käytännössä kausi mennyt aika penkin alle sitten ton Nokia Openin jälkeen, että siinä oli mulla Heinolan kisassa, tulin kipeäksi. Ja sitten sen jälkeen niinku jotenkin hävis niinku rytmi omasta heitosta ja se on sitten niinku mennyt huonompaan suuntaan koko ajan. Et mä voin laittaa tähän vaikka videon minkä mä otin tuossa joskus pari viikkoa sitten tuolla Colin Centerillä pelaamassa, niin siinä näkyy kyllä niinku ihan selkeästi, että on niinku tosi erilainen niinku se rytmi siinä. Ja muutenkin heitto näyttää tosi erilaiselta, mitä niinku aikaisemmin. Mä voin laittaa vaikka toisen klipin. Niin mä oon koittanut siihen nyt tehdä vähän semmoista niinku rytmimuutosta ja on niinku vaikuttanut ihan siltä, että vähän saisi niinku takaisin sitä niinku tatsia siihen kiekon heittämiseen, että kun aikaisemmin ei mennyt osuun ladon seinään ja tuli hirveästi early releasejä, niin nyt ehkä olisi niinku vähän parempaan suuntaan menossa. Kovasti nyt on yritetty panostaa ja tehdä töitä, että nyt tästä niinku nämä vielä loppukauden kisat menisi sitten ihan putkeen. Eipä mitään, että lähdetäänpä tästä nyt sitten centerille. On se tikissä. Meikällä on mennyt 5 kierrosta ja mä oon ottanut ykkösen bogin tai huonomman. Niin. 5 kierrosta putkeen, mutta eilen otin ensimmäisen pöörin tähän. Katsotaan mitä tänään tulee. Isoa kalaa vai vähän parempaa? Käänny. On se hyvä. Ei tuu vaan ikinä takaisin. Alivakaata mitaria. Menikö se sinne ojaan asti? Ja mitä? Mäkin otin baari. Taas vihdoin. Sitten kakkosväylään pitää kokeilla tätä. Mä eilen onnistuin ihan hyvin peppermintillä. Kyllä saisi mennä vähän sisempää. On se varmaan ihan hyvä. Siinä voisi olla. Se on aika tiukan näköinen ainakin. Ei nyt ihan rinkiin päästy, mutta melkein. No ei se nyt ihan jaksa. Mutta tää on se peli. Kaveri sanoo, että tekniikkaa, että osuu pikkusen paremmin. Nyt ei oikein niin 10-15 metriä katoa. Kiekko on tässä. No ehkä 10 tällä kertaa. Tähän väylään peli hysse tuolta. Tohon noin suurin piirtein vähän päälle satkuja, sit pore tonne ja pöydikortti. Meneehän se pönttö. Ohoho! Skipin kautta kori. Ei jumalauta. No niin, vaihdetaan sittenkin, että näin otetaan eagle. Joo, vaikka heittääkin vähän lyhyemmän. Eli näin tuolevaisille, kun itse on tässä näin, niin muttaamassa pirkkua, niin voi olla ihan tyytyväinen. Tää sankari. Kyllä, sinne se jäi. Pepperi, fore, pönikkää ja eagle-kortti. Ei tää autti. Lampiväylä. Luottokiekko kättä. Voi hakea noin vanhatkin tuolla. Se on yli. Mene. No, voi olla. Joo. Safety. Putilla. Ei molskahtelis tonne. No se sit menee kyllä vasuriin. Se oli huono. Eikä.
Me yli. Koivuränni, öyrilitysongelma ja sen unelma. Pistää helpompaa korin. Just näin. Minttu lähtee kohta tosta tonne. Tai ensin Toni näyttää linjat. Ihan ei palauttanut. Ei, mä yllätti kyllä. No ei sekään tuu takaisin, mut lähti linjaa. Niin se hävis, en tii. Lähti linjaa, se on niinku tärkeintä. Ylosuuko yläpelti? No osuuhan se. Metsäväylä. Peruspeli. Siitä. Meni itseasiassa aika kivan näköisesti. Liikaa antsa! Joo, peruspaari. Paari väylä. Olisiko tässä niinku kräkätty väylä? Tuolta kaiken yli. Ja sitten tonne mukille. Nyt oli vähän liikaa kulmaa, niin jouduttiin tänne takamettään. Nyt ei täältä enää kyllä puttaa ehkä, mutta tota, periaatteessa voisi olla hyvä peli. Muuten on kyllä löytynyt tuolta ringistä aika hyvin losotusväylä. Ei sillä. Ei, kun se on se sama keskipuu. Otetaan siikli sitten videolle. Paitsi ettei oteta. Kunnon krippari. Noniin, viimeinen väylä. Hautupirdiä. Tuleeko? Ei ainakaan tässä näkyy. No, puttipönttö. Tuolas. Jää siihen. Istu. Totteli. No helppo. Mitä? Ei jääny. Ja kiva trolli totti. Se meni siitä läpi. Se oli kyllä vähän harmillinen. Voi laittaa Jussille postilaatikkoon tuon. Laittaa seuraavaan. No niin, se oli semmonen kierros. Ihan siis hyvä alkuhan siinä oli. Tuli niinku hyviä heittoja ja tuntui niinku heitto paljon paremmalta mitä aikaisemmin. Et aikaisemminhan se on ollut niinku tosi early painotteista toi heittäminen. Ja totta, nyt sai sit vähän paremman rytmiin siihen. Tuntui paljon paremmalta, ei lähtenyt niin monta kertaa earlyä. Kyllä sinne aina väliin tulee semmosiakin, mutta niinku huomattavasti vähemmän. Että tässä on niinku, vähän niinku valoa tunnelin päässä. Et eilen mä pelasin -5, että se on jo tosi hyvä. Tosi hyvä kyllä. Kyllä niinku kierros lukemaan, että muuten on ollut jotain +7 ja semmoista pahimmillaan näilläkin kierroksilla. Nyt toi loppu sitten lässähti niin sanotusti, kun loppui energiat kyllä ihan keskeet. Kello on nyt 8 ja mä oon joskus päivällä viimeksi syönyt, niin ei kyllä sitä jaksanut yhtään, niin taisin 5 bogia tonne takaisille. Tai itseasiassa viimeiselle 8 väylälle ottaa yhteensä. Ja toisinkohan mä +2 nyt sit pelannut, mutta valotunnelin päässä ja täällä vielä nyt jokunen kierros ennen Pro Touria saadaan alle, niin ehkä se tästä. Kyllä niin kuin nyt alkaa olla ihan luottavaisin mieli. Mutta ei muuta kuin nähdään seuraavassa videossa taas ja kanavatilaukseen, jos ei oo jo. Ja se on moro.